Hey everyone, welcome back to my channel. Today we're gonna do another reaction. The reaction is the Flora Jansen, and she's really doing the live performance and amazing performance. So make sure you subscribe my channel if you really like Flora Jansen, and must share to your friend. Don't forget, okay? You are watching now reaction video, and this is now. So let's check out the Flora Jansen live performance, okay? Eli jos teillä on niitä sytkereitä ja niitä tuikkuja ja muita, mitä voisi ruveta nostaa ylöspäin ja rakentaa tänne kokonaisen tähtikartan tänne saliin, myöskin tuolta ylhäällä lehterin. Nyt alkaa näyttää todella hyvin. Marko and Äitin maa lapsien taas meihin katso sojelle kun poika syntymättä. Mä pieni ihminen turvaton, pyydän siunauksen. Amazing. Anna harras mieli joulupuhtain tuo, ja jokainen poikas tuo Ave Maria.
So guys, this is a Flora Jansen. She always doing the best performance. Always she best. She's my favorite singer also. So make sure you subscribe my channel if you really like Flora Jansen, and don't forget to share to your friend, okay? If you really like Flora. So love you all. Take care and bye bye.